Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa meikäläisen jokavuotiselle ilotulitteiden esittelyvideolle. Niin kuin nyt parina aikaisempana vuotena, niin tänäkin vuonna ilotulitteet on ostettu Byrokratialta. Ja eiköhän lähdetä katsomaan ensimmäistä tuotetta. Tosiaan ihan ekana meillä on tässä konekivääripapatteja. Näissä on 750 papattia kiinni ja näitä tuli 2 pakettia. Ja niin kuin moni varmaan tietää, niin papatit tosiaan kielletään nyt vuoden alussa, eli ensi vuonna niitä ei enää ole saatavilla. Jonka takia mä ajattelin, että näitä voisi olla ihan kiva ottaa pari pakettia. En nyt alkanut hamstraamaan varastoon, mutta otin nyt kuitenkin, että tänä vuonna on vielä mahdollista noita ampua. Ja joo, siirrytään seuraavaan. Jees, jatketaan vähän pienemmillä tuotteilla. Täällä on Tomahawk, tämmösiä pieniä keppiraketteja. Näitä on tässä 12 kappaletta paketissa. Hintaa taisi olla se 6 €. Ja paljon näissä oli? Näissä on 6,4 grammaa ruutia per keppi. Aika pieniä, mutta ihan jees näköisiä kokosikseen ja ainakin halpoja. Sitten vaan seuraavaan. Seuraavana tässä on tämmönen Overlord 8. Eli tämmönen roomalainen, joka ampuu 5 laukausta. Ja tää oli 2,5 €, että tosi halpa. Tosi halpa kyllä. Ja ihan hauskan näköinen, että saa nähdä nyt miten isoja noi kuviot on oikeesti. Ja seuraavana Red Line ilmapommeja. Nää taisi olla vitosen paketti. Näitä on nyt 1 paketti, että laitoin testiin. Katsotaan millaisia nää on. Ihan suht hyvältä näytti videolla. Sitten löytyy paketti vipereita. Nääkin oli se 5 €. Omasta mielestäni ehkä vähän siistimmän näköisiä mitä Redlineit. Tällaisia putkia, ihan hyvän kokoisiakin. Hintaansa nähden paketissa on yhteensä 76 grammaa ruutia. Eli ihan hyviä putkia. Hyvä hintalaatusuhde. Sitten löytyy Thunderpack. Näitä ei tosiaan ollut sesonkimyynnissä tänä vuonna ollenkaan. Ja mä tosiaan tein kaksi tilausta etukäteen. Tämmönen 1 paketti tuli tilattua. Ja nää on näitä First Classin ilmapommeja. Mulla oli viime vuonna näitä pari pakettia ja voin sanoa, että oli kyllä ihan älyttömän kovia. Niin oli pakko ottaa ainakin 1 nyt tällekin vuodelle. Sitten XXL Thundereita. Tämmösiä rätiseviä ilmapommeja. Niitä tuli 2 kappaletta. Näikä oli vitosen paketti, 4 putkea. Tommosia hyvän kokoisia, että vähän kunkkutykistä pienempiä, mutta varmaan ajaa asian oikein hyvin. Sitten Gold Crowneja, 2 pakettia. Näikä on taas samaa hintaluokkaa. Tää on vähän ottanut näköjään osumaa tää paketti, mutta ei varmaan haittaa. Nää on tosiaan samoja kuin noi parin vuoden takaiset Pantan ilmapommit. Nyt vaan Byrokratia omalla brändäyksellä. Näytti videoiden perusteella oikein hyviltä. Niin näihin on kyllä isot odotukset. Sitten 2 pakettia Devil Shotteja. Tosiaan nääkin tuli tilattua etukäteen. Ei ollut näitkään sesonkimyynnissä. Ja nää on siis tämmösiä SR Pyron Salute Single Shotteja. Vähän erilaista mitä normaalit ilmapommit, niin otin nyt testiin, että katsotaan millainen pamaus näistä oikein tulee. No niin, sitten on näitä First Classin 50 millisiä single shotteja. Tosiaan nämä oli vähän viallisia, joten näitä sai aika hyvää hintaa, niin otin näitä nyt 2 paketillista. Ja nämä on oikeasti kyllä aika jörkäleitä nämä putket. Nämä pitää melkein
itse päästä näkemään, että hahmottaa ton koon. Eli ne on oikeasti tosi isoja. Ja toivotaan nyt, että nämä on kuitenkin semi-hyvän näköisiä livenä. Sitten löytyy Alarum 6 keppejä. Nämä on semmosia, että nämä vinkuu ennen kuin lähtee taivaalle. Ja taisi olla, olisiko ne ollut 24 grammasia, joo 24 grammaa yhdessä ja ootan kyllä innolla, että ei ole tämmöisiä raketteja meikäläisellä ollut koskaan, niin saapi nähdä millaisia ovat. Vähän kookkaampaa keppiä, eli Titan 7 keppisetti. Tässä on tosiaan 4 60 grammasta, 3 75 grammasta. Eli 75 grammasissa on tosiaan niin paljon ruutia kuin laki sallii. Ja on ihan älyttömän näyttävän näköisiä kyllä videolla. Ja pakko sanoa, että näitä mä kyllä ootan lähes eniten. Nämä oli aika kalliit, 38 € pussi, mutta eiköhän nää ole sen arvoisia. Sitten patoja. Tosiaan ekana täältä löytyy Control. Sitten löytyy Alt ja Delete. Eli nämä kuuluu tähän samaan sarjaan, tämmösiä pikkupatoja. 9 € kappale, 16 laukausta. Näyttää oikein toimivilta videoiden perusteella ja ei näihin nyt mitään hirmu isoja odotuksia ole, mutta eiköhän ne ole aika jees hintasikseen. Jees, sitten löytyy Spitfire 25 laukauksinen tämmönen pikkunen viuhka. Taisi olla 15 €. 15 € tämä 205 grammanen. Näyttää kyllä oikein hyvältä hintasekseen, että ootan innolla. Sitten Tropicilta Gladiator 21 laukausta. Tää oli kans tilattu. Mun mielestä näytti aika magealta, niin otin tilaukseen 301,95 grammaa ruutia. Tässä on pikkasen viuhkaa kanssa messissä, niin ootan kyllä, tää taisi olla joku 22 € tai jotain siihen suuntaan. Sitten Kraken. Tää tuli tosiaan tiskiltä, 19 €, 25 laukausta, taisi olla 25 millistä putkea, 325 grammaa nemmiä. Mun mielestä aika tyylikkäitä efektejä videon perusteella, vähän semmosia, no ei nyt niin normaaleja perusefektejä, niin näytti oikein hienolta. Sitten Stormcaller, myrskyn kutsuja, 20 laukausta, 30 millistä putkea pitäisi olla, ja taisi olla 480 grammaa. Tässä on 469,6. Niin se olikin. Ja tää oli sen 20 muistaakseni, jotain sitä luokkaa. Niin aika hyvä hintainen. On paljon ruutia tohon hintaan ja aika isot putket, niin ootan kyllä tätäkin. Sitten Reckoning. Tässä on sama juttu, 20 laukausta, 30 millistä putkea. Tässä on nyt 480 grammaa. Tässä padassa. Tässä oli aika perusefektejä, mutta ihan kivan näköistä. Niin eiköhän tää ole aika toimiva pata. Saapi nähdä miten hyviä nuo efektit on, kun aika halvalla sai. Sitten Thunderball 2. Viuhkapata, 24 laukausta. Tää on tosiaan First Classilta ja 341,34 grammaa. Tässä on sit niinku oikeesti aika mageet efektit, semmoista valuvaa kultaa, vähän erilaista. On erittäin hieno näköinen, että ootan tätä. Sitten vielä astetta isompaa, eli Aurora
Riakeon laatua, 16 laukausta, 36 milliset putket ja 561 grammanen, eli jo yli puolikiloinen. Mun mielestä aika nätin näköistä efektiä ja on tosi kehuttu pata jo nyt. Varmasti tosi näyttävä. Mennään sitten kattoo illan finaali. No niin, tässä on illan finaalikakku, eli Finlandia. Tääkin Riake on huippulaatua, 30 laukausta. Tässäkin on 36 milliä, putkien koko niinku Aurorassa. Nemmii 981 grammaa, eli kilonen jörkäle. Ja no mitä nyt videosta on kattonut, niin ihan älyttömän hienoja efektejä ja semmosia, mitä ei kyllä muista padoista ei löydy. Ja on oikeasti aika kookas pata. Isoin mitä meikäläisellä on koskaan ollut. Että tähän on nyt kyllä kovimmat odotukset ja toivotaan, että täyttää ne. Mä pistän tähän vielä loppuun pyörimään kuvan tästä koko setistä yhdessä. Ne ei nyt mahu tähän mun pöydälle oikein mitenkään järkevästi. Ja setin arvo on siinä noin 400 eurossa tänä vuonna. Eli ennätys suuri setti jälleen kerran. Katsotaan mitä ensi vuonna saadaan aikaan, mutta tää video alkaa olemaan tässä. Toivotan oikein hyvää uutta vuotta kaikille. Muistakaa suojalasit, kun ammutte ilotulitteita ja pitäkää hauskaa. Se olisi moro.